Moikka. Viimeksi mä kerroin, että me saadaan kansanedustajat viikonlopuksi aina korillinen pullaa, koska me on totuttu viikollakin syömään pullaa kaikissa kokouksissa. Ja tässä mä nyt sitten odotan tämän viikon pullakoria. Ai niin. Jotkut kansanedustajat oli sitä mieltä ollut, että pullat ei muka ole terveellisiä. Ja nyt me saadaankin aina viikonlopuksi tämmöinen lihapiirakka kokoelma, missä on siis lihapiirakoita, jossa on sisällä nakkeja ja juustoa. Ukraina etenee, valtaa Hersoni. Hieno juttu. Kaikkien pitää ymmärtää, että Ukrainalla on täysi oikeus puolustaa maataan ja ottaa takas sellaista, mitä Venäjä rikollisella hyökkäyksellä on onnistunut valtaamaan. Ja kaikilla muilla mailla on oikeus tukea Ukrainaa antamalla sille esimerkiksi sotilaallista apua. Sen mä vielä ymmärrän, että jenkit tai jotkut muut ei halua antaa uusinta kalustoa, jos ne pelkää, että sotasalaisuudet sitä kautta valuvat Venäjälle. Mutta sitä mä en ymmärrä, jos perustellaan pidättäytymistä jostakin uusista aseista sillä, että ne eskaloivat kriisiä. Miten tämä kriisi voi enää juurikaan eskaloitua? Venäjä on tehnyt kaikki ne kauheudet, mitä ajatella saattaa, ellei nyt ajatella sitten suoranaista ydinpommiin turvautumista. Kaikki tuki ja apu Ukrainalle. Jatketaan kansainvälisistä asioista. Olettehan huomannut, että Etelä-Amerikassa monessa entisessä sotilasdiktatuurissa on nykyään demokraattiset vaalit, josta on hyvänä osoituksena se, että valta vaihtuu vaaleissa. Viimeksi nyt sitten Brasilia ja sitä ennen Kolumbia. Mutta entäs nämä vasemmiston suosikkivaltiot siellä Etelä- ja Väli-Amerikassa? Onko sielläkin demokraattiset vaalit? Onko sielläkin valta vaihtunut? Kuuba, Venezuela, Nicaragua, nämä suosikkimaat. Hei kampuksen punavihreät, ymmärtäkää nyt, että siellä missä äärivasemmisto ottaa vallan, siellä sen jälkeen ei enää koskaan pidetä demokraattisia vapaita vaaleja. Täällä kotimaassa hallituksessa tapellaan niin, että irtopäät lentelee. Tässä EU:n ennallistamisasetuksessa hallitus otti ensin lievemmän kriittisen kannan, mutta täällä eduskunnassa hallituspuolueiden pääosa yhtyi kokoomuksen kriittisempään kantaan, että tällaisena tätä ei voida hyväksyä. No tuolla salissa ministeri Marin ja muut väitti, että kokoomus on sitä mieltä, että jos sanotaan tälle ei, niin se tarkoittaa hanskojen heittämistä tiskiin ja neuvottelupöydästä poistumista. Ei tietystikään tarkoita. Se tarkoittaa sitä, että tällaisena tätä ei voida hyväksyä ja se on nyt käytännössä eduskunnan, koko eduskunnan kanta. Kun mä löytäisin sen paperin, niin mä sanoisin, mitä eduskunnan perustuslakivaliokunta tänään sanoi tästä EU:n ennallistamisasetuksesta. Ja yksimielisesti se sanoi näin, kuunnelkaa. Suomen ei tule hyväksyä hallituksen kirjelmässä selostettua sääntelyä nyt ehdotetussa muodossa. Eli sama kuin on kokoomuksen kanta, ja ei tietystikään tarkoita sitä, että heitetään hanskat tiskiin ja lopetetaan neuvottelu aiheesta. Toinen suuren riidan aihe hallituksessa on saamelaiskäräjälain muuttaminen. Mä en mene tähän yksityiskohtiin, ja ne on monimutkaisia, mutta sanon vain pari näkökohtaa. Ensinnäkin, me on saatu joltain YK:n komitealta tai komiteolta jotain huomautuksia. Sen jälkeen, kun tämä YK:n lapsen oikeuksien komitea antoi huomautuksen siitä, että me ei ole tehty riittävästi näiden Al-Holin suomalaislasten auttamiseksi, kun me on tehty kaikki voitavamme, niin sen jälkeen mun arvostus ja kunnioitus näitä YK:n eri komiteoiden huomautuksia kohtaan väheni. Ja toinen asia. Tässä saamelaiskäräjälaissa molemmat osapuolet, siis ne, jotka ovat enemmistönä ja ne, joita enemmistö ei halua tunnustaa saamelaisiksi. Molemmat osapuolet sanoo, että tämä on ihmisoikeuskysymys ja nimenomaan heidän kannaltaan. Musta tämä vaan osoittaa sen, että kun kaikista asioista tehdään ihmisoikeusasioita, niin erilaisissa kiistoissa täysin eri mieltä vastakkaista kantaa edustavat näkemykset vetoaa molemmat
ihmisoikeuksiin omalla kohdallaan. Vielä yksi asia. Muistattehan Fortumin johtajat, jotka yhdessä yhtiön hallituksen kanssa aiheuttivat Fortumin omistajille noin 6000 miljoonan euron tappion. Ja tästä tappiosta noin puolet meni veronmaksajien piikkiin, koska valtio omistaa Fortumista noin puolet. Nyt Fortum on tehnyt erinomaisen osavuosituloksen yli 400 miljoonaa viimeiseltä kvartaalilta, koska sähkön hintahan on ollut, kuten tiedämme, pilvissä. Nämä yritysjohdon kannustimet, ne on yleensä aina kohdallaan niin, että meni niin tai näin, niin joku näistä lukuisista kannustimista palkitsee. Nyt mä vetoan, ministeri Tuppurainen, pidäthän huolta siitä, että vaikka Fortum, ja hyvä niin, teki hienon tuloksen, kun tätä 6000 miljoonaa ei oteta huomioon, niin pidäthän huolen siitä, että ne johtajat, jotka on olleet tätä 6000 miljoonan menetystä aiheuttamassa, eivät todellakaan tule palkituksi siitä, että nyt Fortum teki hienon tuloksen. Tämä tällä kertaa. Moikka!